homma. Verkot. Pakkasta. -16. Ja 3 verkkoa mä pyynnissä. Niin. Vähän on aatokin jäässä kun kolkattaa vaikka mistä. No. Mutta. Kato tähän verkkoon avanata lissiin ruvetaan revimään verkkoja ylös. Ainakin se vähän tuntuu jääkältä. Tai sitten se on jäässäkin. Niinpä. Ei oo vielä mitään. Ai. Ei mitään. Saattaa olla tyhjä reissu kyllä. Tyhjä reissu. Ei taas ollut. On siinä joku ollut. Eiköhän tuo oteta, kunhan on vähemmän pakkasta. Mitä? Tuo suttu, eiköhän selvitellä, kun on vähemmän pakkasta. Niin. Niinkö on, että ei oo mitään? En nyt tunnukaan ne raskaa. Ei. Hyvin jätti tuo verkko. Niin, kyllä. Se on tyhjä. Ihan varmasti. Ihan varmasti. Ennen voi olla. Jos ei ala-ainessa. Oho. En kyllä usko, että on ihan. Joo, ei kun takaisin. No nyt se menee tuolta puolelta. Katsotaan, onko täällä mitään. Ainakin verkko on aika solmussa. No oo. On, kato. Kyllä siellä joku on riehunut. On perkele, kun männö ihan. Mitenkä sattuu nämä verkot? Oi jumalauta. Mitään ei oo myllännyt tätä. On varmaan jotakin. Kai ja saakerit. Niin. Sehän se yleensä verkot osaa laittaa sekaisin. Taisi tulla ala-ainaan tuo. Nyt on nämä vielä aika tiukalla. Aha. Vieläkin aika tiukalla. Tai sitten on joku uppotukin pätkä tuolla ala-ainassa. No sekin voi olla mahdollista. Tämä menee ihan persille tämä verkko.
tuolla. Mennään kun Lutteen persiille. Mitenkä tämä on näin sekaisin? Täällä on helvetisti löyseitä sitten. Nyt mennään taas ihan normaalisti. Tämähän sillä on ala-aineessa. Siinä on muklautelu. Tämähän on pyörinyt täällä. Ihan. Tämäs tuo nyt sitoja. Verkko yllällä. Tuosta. Vettä. Sulla on pikku jatko siihen narruun. Noin. Ja nyt tuo otetaan taskuun. Jaha, mittes täällä on? Onko täällä mitään? Ei perkele, tyhjä aina. Ne oli tyhjät. Mä jään vaan takaisin. Joo. Ne oli tyhjät. Joo, nyt on verkoilla käyty. Tyhjä reissuhan se on. Mitä ne nyt on kahtamatta? 3 vai 4 päivää tuossa. Varmaan maanantai, tiistai, keskiviikko käydään seuraavan kerran kahtamassa tuossa. Eipä siinä, tämä video oli tässä. Kiitoksia kahtamisesta ja tilatkehan kanavaa.